Tervetuloa Pääty TV-pelaajahaastatteluun Mika Väyrynen. Kiitos paljon. Mitäs menee? Ihan jees. Että tässä on pari jengi treeniä taas takana, niin eikö tässä kohta ole taas pelikunnia. Olet ollut aika vähän julkisuudessa, ainakin Suomessa. Sen huomasi oikeastaan niin kuin vasta tätä kasatessa. Onko tämä ollut tietoinen valinta? No siinä on noita tarpeeksi noita linssiluiden, että Miklu ottaa varmaan tarpeeksi aikaa ja se haluaa pyöriä noissa kaiken näköisissä showissa. Niin mutta miksi mä olisin julkisuudessa? En mä tiedä. Mä tykkään olla himas ihan rauhassa. Sä oot syntynyt Ruotsissa. Onko tässä niin jotain erikoista taustalla? Ei oo, siis faija oli duunis siihen aikaan Ruotsissa. Ja mä sit satuin syntyä siellä siihen aikaan ja ihan olis mä vajaa puoli vuotta, niin muuttiin takas Suomeen. Kyllä. Millainen mies sä oot pelikenttien ulkopuolella? Aika rauhallinen. Mä hirveästi höntyilen, että ne kaikki höntyilet on siellä kentän puolella ja sit mä yritän mahdollisimman lungisti olla kentän ulkopuolella. Perheparit menee aika paljon. No. Kukas oli sun henkinen johtaja Kyifissä? Mun henkinen johtaja? Kyllä. No en mä tiedä kuka oli faija oli tietenkin isossa osassa, kun se oli mun coachi silloin nuorena. Sitten siinä tietenkin tuli Seppä Laari oli mun coachi FCK:ssa ja ehkä ne on ollut sellaisia johtajia, jotka on mua jeesannut sit Fudiksessa, mutta ehkä mä olin kuitenkin loppupeli sitten itse se oma suurin henkinen johtaja. Miltäs meno on nyt näyttänyt, kun on tullut uusi valmentaja ja kaikkea? Ihan hyvät. Talvi mentiin aika kovaa, että se oli nyt 2 treeniä periaatteessa joka päivä. Tietenkin kun uusi valmentaja tulee, niin se haluaa pelaajille mahdollisimman nopeasti saada uudet ajatukset esiin. Eihän tuo vieläkään hirveä tai ihan valmis paketti ole, mutta toivottavasti ollaan menossa parempaan suuntaan. Sarja nyt on alkanut suht hyvin, että 4 peliä ilman tappioita ja kärkipaikan, niin siihen pitää olla kyllä suht tyytyväinen. Mutta tietenkin kaikki harmittaa toi Inter-tasuri vielä, että se oli kuitenkin ihan kontrollissa, niin tuossa olisi voinut olla 12 pistettä. No. Loppuiko vähän niin kuin virta kesken? No joo, tai siis se on nyt ollut ehkä vähän ongelma tuossa parissa muussakin pelissä, että eka puolella ollaan dominoitu ihan täysin vastusta ja sitten toka puolella jostain syystä noin päässyt mukaan, että pitäisi vaan jatkaa siinä samalla drivilla vähintään se tunti, niin sitten ne putoisi ehkä lopullisesti kyydistä. Onko perheen lisäyksen tulo vaikuttanut treenissä jaksamiseen? En mä ainakaan koe, että ehkä siitä on saanut enemmän virtaa. Tietenkin unet on, niin kuin puhuttiin, unet on vähän vähentynyt, mutta siinä on niin paljon muuta positiivista juttua siinä lapsen tulon myötä, että se kyllä auttaa sitten myös duunissa jaksaa. Kyllä. Kerro meille tatuoinneista jotain. Mitä voi kertoa? Nämä on tämmösiä nuoruudesta tuli otettu, mä olin 18 vuotta ekan leimon selkään ja sen jälkeen niitä on tullut muutama lisää. Mutta ei niissä muutama henkilökohtainen juttu, niin jätetään ne pois. Mutta himasta on tullut vähän palautetta, eikö toi riitä? Eikö toi riitä, että ei tarvii enää hirveän monta ottaa. Mutta onneksi mä nyt sain sitten pojan syntymän kunniaksi ottaa yhden uuden lisää ainakin. Ja on nyt sanottu, että jos skidejä tulee lisää, niin siitä voidaan. Tässä on aina optio. Niin, pitää tehdä paljon skidejä. Oliko millaisia vaihtoehtoja seurojen suhteen talven aikana? Oliko lähtöläinen? Joo, oli siinä muutama muunkin vaihtoehto ja mä kävin yhdessä turkkilaisseurassa tutustua Turkin pääsarjassa, mutta sitten kokonaispakettina HIK oli sitten kuitenkin paras, että tosiaan mä halusin suht hyvissä ajoin sen seuran sitten kuitenkin löytää ja sitten HIK oli siinä vaiheessa paras ja sitten ne jäät. Mehän ollaan tietenkin kiitollisia siitä, kun jäit. Se on kiva kuulla. Millainen meistä Heerenveen on? Pieni kylä, olisiko siellä joku 30 000 asukasta. Luistelukylä ja futiskylä, että elää niinku ihan täysin futista. Stadikalle
mahtuu 28 000, että se voi kuvata, että siellä on koko paikkakuntaa sitten siellä katsoa peliä. Ja tietenkin pikaluistelu on toinen kova juttu, että siellä järjestetään noita maailmankappeja ja maailmanmestaruuskisoja. Mutta se oli täydellinen kylä oikeastaan keskitty futiksi, ei ollut mitään muuta. ei mitään, ei ole houkutuksia. Niin. Tuppaani pellot. Ei houkuttaa. Mitäs toi Leedsin reissu? Vähän erikoisia kommentteja tuli managerilta lähdön jälkeen. Niin siis Batesit. Vissiin. Joo, siis siis oli kaikkiaan se oli niinku pettymys se keikka. Kun mä menin sinne, se oli syyskuu, en missään vaiheessa oikeastaan päässyt kuntoon. Siinä niinku aika nopeasti mulle tuli se tyrävaiva, mikä vaivasi koko syksyn. Okei, mä sain olla joukkueen mukana ja pelasinkin muutamissa peleissä, mutta sitten se oli pakko hoitaa. Joulukuussa laitettiin mulle tyrät kuntoon, mutta sitten nivunenkin vaivasi, eli se joutui leikkaa tuossa tammikuussa, ja sitten meni oikeastaan koko kevät. Ja sitten huhtikuussa me päädyttiin siihen tulokseen seuraavaksi, että se on parempi, että puretaan diili saman tien. Sitten mä tulin vähän aikaisemmin pois sieltä, kun kausi loppui. Ja tietenkin Batesin kommentit oli silleen vähän ehkä tyhmiä, että eihän mä päätä sitä kuka peluttaa. Jos valmentaja olisi päästänyt mut enemmän kentällä, niin ehkä se tuloskin olisi voinut olla toinen. Että kuitenkin mitä mä kuulin sitten jälkeenpäin, niin suuri osa ihmisistä oli sitä mieltä, että olisi voinut saada enemmän mahdollisia. Mutta se oli kaiken kaikkiaan, se oli ehkä sitten väärä paikka mulle, että se pelityyli ei sitten ehkä ollut mikä sopi mun kaltaisen pelaajan. Kumpi oli ensimmäisenä Twitterissä, siinä vai Niklo? Miklo. Mä luulen, että oli paljon ehkä mua. Mutta nyt mä oon tietenkin ottanut Miklua vähän kiinni, kun Miklu piti tuossa vuoden tauon, niin musta on tullut aika aktiivinen käyttäjä, mutta kyllä mä sanoisin, että Miklu on ollut paljon ennen mua Twitterissä. Se yritti olla cool tuossa vuoden eikä ollut siellä, mutta nyt se sitten palasi. Monta sataa viestiä sieltä tulee tänä päivänä. Lainaisitko vielä lukotonta pyöräisi lievulle teille puistopelejä edeltäviä kallioreissuja? Tää on vissiin Peter. Joo, tää on Peter. No joo, siis se pyörä tuli takaisin. Tuli takaisin, niin miksen. Ja saatiin hyvät pelit aikaan. Tuliko se ehjänä? Tuli se mun, en mä ainakaan huomannut mitään, että siinä olisi ollut. Molemmat renkaat oli vielä tallella ja saatuleet ja kaikki, ihan jees. Kenet haluaisit kuuluisesta 81 ikäluokasta vielä klubiin tai vanhoista joukkuekavereista maailmalta? Klubiin? 81. Monikaan niistä pelaa enää, mä en tiedä. Se ei hirveästi varmaan siitä jengistä. Mutta jos mä saan, no Pasasen Petri mä haluaisin ehkä meille. Se on ollut mun niinku maajengi kaveri niinku pisimpään ja ollaan oltu kämpiksi pisimpään. Ja huikea pelaaja ja huikea jätkä, niin mun mielestä se sopisi meille ihan hyvin. Mitäs olit mieltä viime kaudesta ja omasta roolistasi joukkueessa? Millaisessa roolissa koet olevasi parhaimmillaan? Aika paha. No viime kausi tietenkin ollaan tyytyväisiä siihen, että voitettiin mestaruus sitten kuitenkin loppujen lopuksi vaikeuksien kautta. Mä tulin tietenkin kesken kauden ja siinä oli ollut vähän vaikea periodi siinä kesällä. Sitten onneksi saatiin käännettyä se kelkka ja menikö siinä 12-13 peliä, kun ei sit hävitty siinä lopussa, että se oli hyvä loppukausi. Ja oma rooli oli tietenkin se, mitä oikeastaan hain, että pääsi pelaamaan ja koko ajan. Ja joissain peleissä paremmin ja joissain huonommin. Tietenkin harmittaa, että siinä tuli siinä loppukaudessa pieni vamma, minkä sitten piti mut parissa pelissä pois. Mutta ihan siis silleen tyytyväinen, että tosiaan suht kunnossa pysyi ja voitettiin mestaruus, mikä oli sitten kuitenkin joukkojen tavoite. Hienoa. Sä olit myös menossa Celta Vigoon jossain vaiheessa. Mitä siellä oikein tapahtui? Joo, se oli PSV-aikoin menossa lainalle Celta, että pelasi silloinkin La Ligassa. Että se oli silleen, että mä olisin halunnut mennä sinne. Palasin Celtasta lentokentän Amsterdamiin, niin sitten sieltä tuli viesti, että me halutaan. Se oli jotain ihan niin kuin siirtoikkunan loppuhetkiä, niin ne laittoi faksille espanjankielisen diilin, että 5 vuotta. Ja
mulla oli oikeasti niinku varmaan 15 minuuttia aikaa tehdä se päätös. Ja sitten kun tosiaan mä olin niin varautunut siihen, että se on lainadiili ja mä haluan tulla takas PSV:hen sen jälkeen, niin sitten päätettiin siihen, että ei sitä diiliä tehdä. Että kun ei tosiaan espanjan kieli ei ollut hirveän hyvin hallussa, niin ei oikein uskaltanut nimeä laittaa siihen paperiin. No, olisi voinut lukea vaikka mitä. Niin. Et tietenkin olisi se ollut hieno sarja pelata, mutta se nyt jää. No, semmoista. Tässä 3 tärkeintä asiaa elämässä. Perhe, ystävät ja terveys. Jos ehkä perhe ja ystävät voi samaa terveys, siitä voi laittaa futisia kolme. Sai fudiksen sinne myös. Kumpi voittaisi tuijotuskilpailun, sinä vai Timi Lahti? Tiimi voisi olla kyllä vahva. Se on aika kivikas. Mutta se voisi olla aika tasainen vääntö, mä luulen. Tapio Heikkilä oli täällä viimeksi. Ja piti kysyä, että onko se ollut mitään? Onko se ollut mitään? Onko se ollut mitään? No ei, pahemmin kaikki ihan jees. Tapsu sanoi, että se heittää pahan, mutta ei. Kaikki ihan jees. Toivottavasti tässä nyt oli kaikki painotukset sun muut oikein, ettei mene niinku... Voitte nähdä reaktio. Tässä oli niinku pääpiirteissä tää, paitsi sun oma haastaminen ja mitä sä halusit häältä kysyä. Joo, mä haastasin Vallun, eli Ville Valleen joukkueen kapteeni, ja mä halusin kysyä, että onko sillä ollut kaupungille kuin vaikeata, koska hän on ihan samannäköinen kuin Josh Groban, identtinen kaksonen, niin onko se saanut rauhassa kulkea tuolla kaupungilla? All right. Kiitoksia. Ei, kiitos paljon. Kiitos. Kiitos. Kiitos.